Kiitoksia esittelystä. — Ministeri Kurvinen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Silloin kun käsittelemme sellaisia asioita, minkä luulimme jo jääneen historian kirjoille, kulkutautia ja avointa valtioiden välistä laajamittaista sotaa, silloin keskiöön nousevat elintarvikkeiden saatavuus ja riittävyys ja myöskin puun ja muiden uusiutuvien luonnonvarojen omavaraisuus ja käytettävyys. Siksi maa- ja metsätalousministeriön hallinnonala on ollut vieläkin ajankohtaisempi. Se toki on ajankohtainen joka päivä, kun puuta arjessamme käytämme ja kun ravintoa hankimme ja syömme, mutta nyt se on vieläkin ajankohtaisempi ollut. Kiitän valtiovarainvaliokunnan maatalousjaostoa ja jaoston puheenjohtajaa hyvästä työstä ja mielestäni erittäin perustelluista painotuksista ja lisäyksistä, mitä olette tehneet. On myös helppo yhtyä tilannekuvaan niistä huolenaiheista, joita esititte, ja on ollut mukava huomata, että koko eduskunta yli puoluerajojen on tällä hetkellä kiinnostunut maa- ja metsätaloudesta, uusiutuvien luonnonvarojen käyttämisestä ja siitä, miten Suomen omavaraisuus ja ruokaturva tässä vaikeassa tilanteessa, johon olemme Venäjän hyökkäyksen takia ajautuneet, oikein saadaan hoidettua. Haluan myös kiittää lämpimästi maa- ja metsätalousvaliokuntaa ja sen puheenjohtajaa hyvästä yhteistyöstä tässä 8 kuukautta kestäneen, tähän asti kestäneen maa- ja metsätalousministerikauteni aikana. Voin todeta, että edustaja Heinonen, kiitin myös jaostoa tuossa aluksi. Kuunnelkaa tarkasti. Haluan todeta, että vuoden 2023 talousarvion osalta, puhemies, korostetaan maa- ja metsätalousministeriön perustehtävien, kuten ruokaturvan, huoltovarmuuden ja puhtaan veden saatavuuden merkitystä. Myöskin ensi vuoden talousarviossa on meidän pääluokassa paljon niin sanotun vihreän siirtymän hankkeita ja luonnon monimuotoisuutta edistäviä hankkeita. Ensi vuoden alusta käynnistyy uusi maatalousohjelmakausi, niin sanottu CAP-kausi, joka kestää 2023-2027, ja ensi vuodelle olevat toimenpiteet ja rahoitus ovat sitten eri momenteille jakautuneita tässä ensi vuoden talousarviossa. Voin sanoa, että tämä CAP-ratkaisu lisää ennustettavuutta ja vakaata näkymää suomalaiselle maataloudelle. Ensi vuoden budjetissa on noin 1,8 miljardia budjetoituna näitä CAP-suunnitelman mukaista rahoitusta suomalaiselle maataloudelle ja maaseudun kehittämiselle. Myöskin huoltovarmuuspaketissa keväällä 2022 sovittuja vihreän siirtymän kansallisia määrärahoja on vuoden 2023 talousarviossa eri momenteilla. Muun muassa niin, että maaseutuyritysten energiainvestointitukea on 10 miljoonaa euroa mukana EU:n ja valtion rahoitusosuus alueelliseen ja paikalliseen maaseudun kehittämiseen kohdassa. Sitten biokaasun, lannan käsittely, ravinnekierrätykseen ynnä muuta 7,5 miljoonaa euroa kohdassa. Maatalouden aloittamisen investointiavustukset, ravinteiden kierrätyksen kokeiluohjelma on 6 miljoonaa euroa, luonnonvara- ja biotalouden edistäminen kohtaan ja niin ikään ravinnekiertokorvausta 4 miljoonaa euroa. On myös merkittävää, puhemies, nostaa esille eläinlääkärin erikoistumiskoulutukseen osoitettavan 0,5 miljoonaa euroa. Meillä on suuri huoli pitkin Suomea eläinlääkäreiden riittävästä saatavuudesta. Se on erittäin tärkeää laadukkaan eläinsuojelun ja hyvinvoinnin huolehtimiseksi ja lisäksi erityisesti haluan painottaa maaseudulla tuotantoeläimiä hoitavien osaavien eläinlääkäreiden olemassaoloa ja saatavuutta. Sitten vielä pari numeroa, puhemies, tiiviisti loppuun. Maaseudun kehittämiseen on kohdistettu 2 miljoonan euron määräraha niin sanottuun kyläkauppatukeen. Tämä kyläkauppatuki tulee nyt niin sanotusti pysyväksi. Myöskin luonnonvarapuolella on monia mielenkiintoisia asioita, muun muassa metsien monimuotoisuuden osalta 17,5 miljoonaa euroa. On erittäin mielenkiintoisia hankkeita, myös Metso- ja Helmi-ohjelman rahoitusta on siinä mukana. Sen lisäksi Suomen kestävän kasvun ohjelman toimeenpanoa jatketaan vuonna 2023.
3 siten, että metsätalouden ilmastokestävyyttä ja metsäluonnon monimuotoisuutta tukeviin hankkeisiin on käyttävissä 3 miljoonaa euroa ja vesialan kasvua ja vientiä edistäviin hankkeisiin 1,5 miljoonaa euroa. Vesihuollon toimintavarmuuden parantamiseen ehdotetaan 2,5 miljoonaa euroa, EU:n juomavesidirektiivin kansalliseen täytäntöönpanoon 2 miljoonaa euroa ja johtuen tästä vaikeasta turvallisuuspolitiikan muutoksesta ja geopolitiikan muutoksesta. Myös maa- ja metsätalousministeriö on mukana tässä itäisen Suomen elinvoiman parantamisessa. Suuntaamme 1,4 miljoonaa euroa tärkeisiin luontomatkailun hankkeisiin Itä-Suomeen, Metsähallituksen retkeilyalueelle Ruunaalle ja Kylmäluomalle. Kiitoksia. Nyt voidaan käydä debattiin.